Joo, tässä taas. Lopulta pelkkä käytännöllisyys pakottaa järkeviin ja loogisiin tekoihin. Tässä on nyt hieman juttua siitä, miten vihreiden puheenjohtaja Mari Ohisalo on niin kuin ruvennut kehumaan ydinvoimaa. Että sen mielestä ydinvoima on kuulunut vuosien ajan puolueen niin kuin energiapalettiin. Tietenkin kävelihän se ulos hallituksesta silloin 2002, kun myönnettiin Olkiluoto kolmoselle se lupa. No, siitähän on aikaa sinänsä. Vuonna 2014 vihreät lähti hallituksesta vastalauseena Fennovoiman ydinvoimalan luvalle sinänsä. Että Ville Niinistöhän totesi silloin puheenjohtajana, että ydinvoiman aika on yksinkertaisesti ohi. Joo. No, ainakin vihreäkin on siirtynyt ydinvoimalan kannatukselle. Eli tämä on nyt luultavasti selvä peli Suomessakin, että ydinvoimaa luultavasti rakennetaan lisää toivon mukaan nopeasti. No, ehkä ei nyt Ranskasta tai Venäjältä tilata, mutta katsotaan ainakin rakennuslupia myönnetään. Katsotaan sitten, milloin ne valmistuu. Mutta tässä on kai tällainen isompi juttu, mitä vihreissä on tapahtunut. Jo nyttenkin siellä on ollut poliitikkoja vihreissä, jotka on kannattanut ydinvoimaa. Lopultakin tämä kanta on alkanut mennä niin läpi. Ja nyt niille vihreille on tullut kiire sinänsä, kai ne yrittää esittää, että aina on kannatettu tai muuta vastaavaa. Tai sitten ne aiemmat vastustajat on heitetty pihalle. Tai no, katsotaan nyt onko ne. Eiköhän niitä some löydä jonkin verran, jotka aiemmin puhuu ydinvoimaa vastaan ja nyt on sitten kannattavia tekijöitä. No, poliitikossa kai ne niinku tällaiset takinkäännöt on aika yleisiä sinänsä, että ei vihreätkin myy periaatteessa sinänsä. Tai no, oikeemmin, koska uutta tietoa tulee tässä vaiheessa aina vihreille hieman löysää tässä asiassa, koska on havaittu, että uuden tyyliset voimalat voisi toimia, ja niin kuin olen puhunut, vihreillä on valittavana karkuun päässyt ilmastonmuutos tai mahdollinen ydintuho. Kumpi on todennäköisempi ja kumpi on vaarallisempi uhka? Eli vihreätkin on huomannut, että no, jos ilmastonmuutosta halutaan torjua, niin ydinvoima on yksi niistä vaihtoehdoista, mitä kannattaa. Eli tämä on nyt menossa sitten tässä vaiheella läpi sinänsä. Eli kai tässä nyt voisi sanoa, että ihan kiva juttu. Niin kuin sanoin, käytännöllisyys lopulta vie voitoon tässä vaiheessa. Eli toivon mukaan hallitus äänestäisi piankin, että lisää ydinvoimalaa, ehkä niitä pienydinvoimaloita, koittaa muuttaa lainsäädäntöä, niin kuin helpottamaan niiden lisärakentamista ja muita vastaavia. Toivon mukaan tämä menee. Tai sitten niitä on oikeasti pelästytty, että Venäjän öljy- ja kaasuriippuvuus on liian paha, varsinkin jos joku isompi rähinä alkaa. Mutta tämä on luultavasti se viimeinen niitti. Ydinvoima on tullut ja se on tullut jäädäkseen. Toivon mukaan lisää rakennetaan. Enää ei taida juuri vastustajia löytyä merkittäviä mistään puolueesta. Vihreät oli se suurin ja nyt nekin on kääntänyt kelkkansa tästä täysin niin. Tässä kaikki. Jatko.